Tässä on semmonen komentopaneeli. Tässä pitää nonikin asetat näppäin, mistä tässä voit saada se. Se painat tuossa eski alapuolella olevalla näppäintä, niin siellä aukeaa tämmönen paneeli. Joo, oottakas ja... Kokeillaan pelottaa. Joo, tää toimii hyvin. Niin, tänne kun laittaa just, niin sitä vaikka lentää. Niin tänne ajetaan joku. Ensiksi me lopetetaan naapuri. Se on meidän ensimmäinen tavoite. Pysäks iski? Niin. Se olen minä. Sen punainen. Otetaan sitä pillerit. Käydäpäs maalle. What? Täällä on naapuri. Teepoosissa. Sitten täällä on maitoa. Se on varmaan se... Jotain se... Demon maito. Tässä on bunkerin ovi. Sitten tässä on ne kaapit. Tässä on se ovi, joka aktivoi sen demon. Täällä on meidän auto. Avain. Mitäkään tätä autosta löytyy? Pääks tänne ajamaan? Cool, mä ollaan auton sisällä. Tää on just sopivasti piirretty tää auto tähän, niin siinä... Naapuri, mitään. Tuolta on naapurin seinätkin samalla. History target. Noin, katsotaan. Miltä tää naapurin talo näyttää? Okei. Tää näyttää suurimmalta tältä. Onko täällä mitään? Oho. Tää ei ole mun tarkoitus, mä jään sille kiinni. Pitäisikö tuosta jääkaupassa mitään? Ei. Tää on tää naapurin. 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 Tää on tää naapurin.
Tää on tää sorkkarata, siis tää mutteriväylin. Tällä mä saan se auki sen ton jutun. Vitsi naapuriset idiot. Källi. Mitäs nyt mä tein? Joo, no niin, ei pöllö. Källi. No niin, mites me otetaan tää maa sieltä alta pois? Destroy target. Mitä hele? Generaattokin täällä leijuu. Tää on vielä pystyssä tää höskeli. Otetaan aseet, mä voin kiusata sitä pahuksi miestä. Ei vitsi. Tää on tällainen ääki. Tuo laantikortti yritti tappaa, mutta jätetään tuo tonne, vaikka siinä ei ollut mitään. Mit kun sä asut tämmöisessä mökissä, tälle että ihan tuikki tavallinen päivä. Nyt sä helekatti! Naapuri, mitä sä siellä teet? Ois aika sketsi, jos näkyis tommonen. Mitäköhän tuolla kaikki on? En tiedä, katso selvää. Ensin juokaa vettä. Ihan kun satuu sitä. No niin, miten se täyttää leikkaa? Miten mä menen tuhoamaan tämän? En tiedä, onko se mahdollista. Juu, ei se ole mahdollista. Mitä? Ne tavarat vaan tippuu tän. Nyt ne vaan on siellä. Mäkin tuun perässä. Naapuri. Oho. Missä olet miekkona? Naapuri. Eiku. Fenoksa sano ylhäällä jossain. Käydäs tsekkaa. Jossain jumissa siellä. Naapuri. Ihan taareilla. Tähän vaan destroy all. Eiku ai sitä mukaan. Destroy target. No niin naapuri, miltä tuntuu? Kakiainen.
Selvä, mä tipun koko mobiin läpi. No, samalla kun mä tipun tässä, niin voisin lopetella tätä videoa. Kiitos kun katsoit videon, jos katsoit tämän. Ei vaan, kiitos kun katsoit tämän videon. Ja se ois niinku moikka.